Yes, we have chili. All of these are chili. Okay. Yes, we have everything from super hot to really mild and everything in between. Okay. So what kind of flavors do you like? If you like go in the middle somewhere, we have the mango, pineapple, papaya, Okay. garlic, onion, paprika and tomato. Maybe the garlic and onion. Yes. What I'm used to. More of that. Yes. It is homemade. Yes, the chilies we use we grow ourselves. And he is the cook and creator of all of this, so hence the picture. Mä oon ottaa tuolla koneella tai sitten ihan käteisellä, miten sä haluat. This is a very nice. Ooh, this is nice. And this one, it goes well with like all different kinds All of the food. food, yeah. It's a really versatile one. Okay. A bit spicier, we have the carrot and rhubarb. Okay. The ketchup is 10 and the super hot over there 30, but the rest is 20. And you can also mix this with sour cream if you want to get really nice cold sauce. Yeah. You have anything that has some kind of with lemon aftertaste, something of the sort? Not with lemon. Most of the garlics and all the smoky the normal usually tastes we get from the sauces we just get from the shops. Yeah. But you know, if you're making your own recipe, I know you can add up into something and give a different taste. So this was 20 also. Yes. Yeah. I think we'll go around and maybe come. Yeah. And like when you open it, it lasts for a year in the fridge. So Oh, it's really? not like, you don't have to like eat it within 2 weeks. Okay. Oh, that was nice, isn't it? Yeah. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Anna se ei ole. Joo. Jos tykkää kirpeistä. This is nice. No, lemonade taste. Tämä on juomaa. Maitoproteiini. No niin. Nataka hii ya vanilla. Let me try this. Iholle, hiuksille ja... Se voi yllättää. É uma nova escolha o seu muito. This is nice. This one. Ya madam. Oh
Maligana. Namuona ni kwa demu malilika. Watu waingie last stand ya mile makilasa. Joo. Se tietää nyt, kun mä silloin ensimmäisellä vuonna mä yritin saada semmoisen kauppaa. Kävin kaikki kauppahalla kaikki. Ja mä asun siinä vieressä, mä käyn siellä kertaa viikossa. Hello. Hello. This is also a nice one. I like this. Hello. Yeah, the color Goes with everything. Yeah, there is a gold there, and then there is more multi-colors. Yes. Wow. This is your own name. Yes, exactly. Yeah. So I'm supporting women in Kenya. So when I visited there, then I was in a handcraft market. Yeah. And then I met a few women who are making this, and then I decided to buy from them, and I'm selling. Okay. Wow. From where? Which county in Kenya? In Nairobi. In Nairobi. Okay. I went to Masai Market. Okay. That's why I met Yeah. few women who are making them, and yeah. But You I had decided already, to support the them. sunglasses business, so I brought also there. To combine. It's a good combination actually. Yes. This is beautiful. Where are you guys from? Kenya? Yeah. Yeah, I could hear. I'm Manu actually. I think we've met before when you were in Mile Makilasa, but it Yeah, we was have. proud. Yeah, Yeah, you we had have. the sunglasses Yes, only. You yes. didn't have this with Exactly, you. exactly. Yeah, but this is so nice. You need to get yourself one. Of course, let me go around and I'll come back. Yes, definitely. Why not support our own? Yeah, exactly. Yeah. How much are they going for? Now You can get it at that. Mtu wa nyumbani. Yes. Which one? The one with the grey. This one, you like this more? Yeah, but you have to combine with that one. No, but this also goes with a lot. As much Yeah, as it it's goes with dark, a lot. it goes Yeah, with everything, almost and it's everything. more of And like you also- can combine with any. Yeah, and also as people like to wear blue jeans. this Yeah, goes with- that's what I was Yeah, also thinking. yeah. Like it's more, you can do even casual Yes. because this is more of glamour. Exactly. Going out somewhere. Yeah. Okay. Then. What about the chokers? Yeah, the chokers are also very nice. Yeah. How much are they? I sell them at parties. Yes. Okay. Yeah, you can try how it looks. They're really beautiful. Yeah, I think I have a button. You need to Open completely. It's in Nyonge. they're really nice. Hata inaingiana na earrings zangu tu hizo nimevaa na kapoa simple. You have a shop or do you have a website? I have a website. Yeah, I can give you a card. Yeah, give me the card. Then there you go. I'll take this for today then. Tervetuloa. Siinä on ihania varikaita. Ja kehuet tuntuisen. Maanantoi, I will give you another one. Yeah. This is the new card. Okay, thanks. Hänen kautta. Tosi kiva. Mutta ensi vuonna sitten muutetaan tuonne Kutoshalliin, Isolta. Tämä on myöskin edullisin mandoliini tällä hetkellä Suomessa, mikä leikkaa jopa tomaatit. Eli yleensä tomaatin leikkaus on. Se milloin ehkä esileikkaus saattaa olla tarpeen, milloin sitä voidaan tarvita, niin voi olla vaikka tämmöinen, että lähdetään tekemään perinteisesti, vaikka se kiusaus nyt esimerkiksi voisi olla, niin se leikkaa tuosta suoraan ne kiusausperunat. Ja sitten vastaavasti, jos me pannaan luukkua vähän pienemmälle tai paljonkin pienemmälle, niin sitten saattaa olla ehkä tyypillinen tämmöinen, voisi olla vaikka kurkkusalaatti esimerkiksi, saadaan sitten ohkaisemmaksi. Ja kun meillä ei ole esileikkausta, niin silloinhan tämä on tosiaan, niin kuin kerkesin sanoa, niin tämä on edullisin mandoliini, joka leikkaa jopa tomaatteja. Eli tomaattihan ei normaalisti onnistu millään mandoliinilla, niin se tekee siitä muusia. Niin tää tekee siis silleen, että kun pannaan vähän isompi vaan, niin tomaattisiivut tulee ihan netisti. Ja sitten taas vastaavasti voidaan mennä sinne ohkaiseen suuntaan sitten niin ohkaisessa kuin halutaan tehdä.
Eli tää on nyt tavallaan se perus ja tää on kaikkein helpoin käyttää. Joo. Saanko tästä kurkusta sitten tommosia näitä kanssa? Ilman muuta saa tehdä ihan sitä paksuutta kun haluaa. Mä ite tykkään niistä kurkuista vähän paksumpana siivoina. Mutta jotkut tykkää ohkaisesta, niin se on ihan ohutta siivua. Mikä pitää olla, kun saa tommosta? Silloin vaan napsautetaan toi tosta paikalla. Selvä. Ja sitten mä syön yleensä leivän päälläkin kurkut tämmöisenä niin reiluvana. Okei, mutta tää oli siis se perus. Ja sit siellä on myöskin se, että se jää sormet siihen terään, niin sitten ei näytä mieli koskea koko maailmalla. Se rouvalle oli tapahtunut. Joo. Se kun tekee, että sä oli yhtä soitto-osastolla jono. Eli tässä taas on idea se, että tässä on sitä, että erät on tälleen. Eli täällä on suora, eli siivu. Eli saa 2 eri paksuutta, 4 tai 2 milliä. Ja sitten vaihtoehtona on sitten, eli halutaan ohuempaa suikaletta ja leveämpää suikaletta. Ja nää taas toimii ihan niin, että mä pistän sen terän tonne sisään. Niin nyt mä en liikutakaan sitä kasvista, vaan mä laitan sen kasvin tonne, niin tää tekee sen siivun liikuttamatta. Tässä taas on siis se, että nyt mä en voi pilkkoa niitä sormia tässä. Mutta toki siinä on sit se, että sulla on ne 3 erilaista terää, mitä sä käytät tilanteen mukaan. Muuten siis samantapainen idea, eli muuten ei ollut suuta. Ja sitten kolmantena meillä on sitten laite, joka ei ole niinkään, ei oikeastaankaan niinkään niitä siivuja, vaan sen idea taas on se, että jos tarvitaan esimerkiksi kuutioita tai vaikka ranskalaisia perunoita, niin kun kuutioiden pilkkominen niin kuin veitsellä, niin sehän on ihan naurettava homma, siihen menee ikä ja terveys. Niin tällä se taas käy vähän helpommin. Mä otan tosta. Siinä mielessä hyvin turvallinen käyttää. Joo, kyllä se kurkkukin on ihan hyvä. Näytetään kurkulla. Ui, anteeksi. Niin mä otan Haluatko, että mä näytän sulla, että tiedät mistä? Vähän ahdas rako, mutta pitää tehdä tällä. Eli jos sä teet nyt vaikka joku salsan tai tällaisen, niin sä saat ne kuutiot tehtyä ihan tälleen. Tulee suoraan valmiita kuutioita, ei tarvii ruveta veitsellä pilkkoa. Tai sit vaihtoehtoisesti, jos tekee, niin kuin he puhuu vaikka ranskan perunoista, tai sä haluat tehdä keventää, se on nyt muolikasta taas se keventäminen, kun kevät tulee. Niin haluat tehdä vaikka tommosia, nyt tehdään useinkin porkkanatikkuja tai kurkkutikkuja, niin sit pistetään tänne. Ja muahan on tehnyt niin, että tää ei ole suora, vaan niin kuin näet, se on tommonen kaara. Vähän kupera, joo. Ja siinä ideana on se, että nyt kun se pitäisi saada sisään, niin sit sä saat tehtyä ne. Kyllä se menisi noinkin päin, mutta tehdään näin päin. Nyt se tekee sitten niitä. Ja tää on säilytysastia, eli tähän tulee myös kansi. Niin sit sä voit tehdä sen salaatin suoraan tänne tai sitten tehdä niitä omia tikkuja. Tää ei tee taas niinku viipaleita. Mutta silloin, jos sä tällaista juttua teet, niin tää on oikeastaan niinku ihan uniikki. Joo, mulle toi ei ole sen. Joo. Toi ihan. Voi maistaa, kiitti. Ja täällä on mansikka. Sitten tässä on ihan perinteinen kuivattu mango. Chukua. Ese vitu. Ne on kuivattu. Kuivattuja mangoja kyllä. Mikä oli ruokos? Tää on ollut kans kyllä. Very good. It tastes like
napenda tende. Hebu niwekee hapo. Nanda today it's completely. So there is mango? Yeah. Maista vielä tästä näkemään. Minä on kina nani hao? Bite fried. Hapa I think kuna Apple. Rakastan itse ruokaa, niin kuin toivottavasti kaikki meistä, ketä on paikalla. Ja hyvä ruoka. Ja hetkessä huomasin sen, että perunani. Ja ruokataan. ja arjessa viikosta toiseen. Niitä voi muuttaa sinänsä. Voidaan niin arkeen sellaisia pieniä piinijuttuja, mitkä nostaa sen arkeen. Tää eri, niin tässä on saaristo. Joo, sit on ruis ja perunalimppu. Ei perunalimppu. Oot mennyt jossain. Moi! Moi! Suomalaista kiertovesikasvatettua kirjolohta suoraan Varkaudesta. Paistettu suikaleina pannulla ja maustettu teriyaki-kastikkeella. Minä tulee ihmisiä. Ne on samaa kaikki. Sama, joo. Moi! Samu. No se on. Se on muuten semmonen juttu, että se on se öljy, joka se vaatii sen ton airfryerissa kyllä. Onko vaan öljyllä paistettu? Ja teriyaki-kastiketta sitten laitettu paiston loppuvaiheessa. Nyt se glaseroituu tuossa pannulla siihen kivasti. Okei. That's nice. No, jätämme. Assiahan ottaa tosta sitten. Mites teille? Kiitos. Välillä testi syön niin mun mukaan. Ei ole niin monta. This one is so good. Yeah, coconut. Yes. Tuu tänne kulta. Noin. Samaista on vähän. Mikä sisällä? Falafel. Okei. Kiitos.
Italiano ndio hizi pasta na makaroni. Kuja kweli hapo. Uchote hapo. Mimi sichota wanauza. Hello. Ndio bado tuko mbali kufika sisi watu wa Niin siis, joo, me teemme myös kuvittolakkia. Tämä on meidän kasveri. Ei ole ruumissuklaata, vaan on vadelmajauheella maustettua valkosuklaa. Ei vielä pitkään. Ainakaan verrattuna tässä. Ja mikä se oli siellä joku tarve? On 3 pussia 5. No niin. 4. Katso, meillä on endeet mokapala. Yani? Mokapala. Joo. Joo. Tätä kun tykkää katsomaan. Kiitos paljon. Ottakaa QR-koodi talteen ja osallistukaa arvosteluun, niin voitte voittaa lähiruokasalkkuja. Ja niin kuin sulla alkuun sanoin, että hän vastaa meidän kaikilta. On aikaa. Jäin yhteen, kiitos. Alo Lisa. Pitää mennä lisää lautasia. Niin tosiaan. Měla by tam být nějaká možnost jako ale nevím, jako... No a kto rozhoduje, či sa to predá, alebo nie? Asi vendor. Vendor. Si myslím. Já nevím. Konec koncov tam lidička, či on nemá? Ne, on je já přesně nevím, jak to tam je, ale to je člověk, který není ve strašném a vím, že on je tam, že ty správcovská firma. A Tosi hyvä. Siitä piimiparsakaalia. Hammastikko siihen. Kiitos. Tosi terveellinen. Muikka.
Ja siitä pimmin parsakaalia. Laitetaan vielä vähän tätä. Hyvä. Elinda. Ne on Doaku ja Croatia. Haluatko kuppia? Sen tuolla sandwichilla. Totta kai. En tiedä oikein syödä vielä mitään. Niin. Haluatko siihen tuolla salattia tai hilloa? Mikä hillo? Porkka. Joo, laita vaan. Joo. Tää on kyllä ihanan täyttävä tää. Saisiko teille olla mustasta? Tää on meidän mustaerukan lehti rabarberin kuuluva, alkoholiton. Mä tuon tuo. Ja tää on sellainen, mitä meillä menee ihan Michelin tähden ravintolasta ja siellä yksi suosituimmista alkoholittomista kuohuvista. Noin, ole hyvä. Tosi raikas eikä mikään makea. Joo, ehdottomasti. Tosi hyvä. Anna nyt kassiin vaan. Kuongezwa ingine? Anataka kumaista the green bottle, I see the difference. Kerkästä ja rabarberista tehty. Ihan yhtä raikas, mitä toi valkeaneito. Täällä on semmonen metsänen maku. Tää on parempi. Tää oli parempi, joo. Oli. Paljonko pullo maksaa? Tää on toi 15 €. Okei. Joo. Ja kassin... Ihan mummaloista tai alkoa, niin löytyykö? Ei oo Alkosta, mutta meidän verkkokaupasta pystyy sit tilaamaan. Okei. Joo. On niin. On Ja sama hinta? Joo. Sama hinta, joo. Okei. Ja jos tästä haluaa, niin mä annan sit kassin tuolta kaukalta. No taas se alkku maistuu vähän, mutta mut se maistuu kuitenkin. Jaa. Se ensimmäinen oli. Ensimmäinen maku oli vähän sillä, mutta nyt ei tuttu, se on aika ihana. Se on ihana. Se on. Joo, meillä menee paljon just niinku häihin, ylioppilasjuhliin, rippiuteet, niinku tosi paljon menee. Tosi hyvä. Ja just no, ympäri Suomen ravintoloita, niin löytyy. Moni tykkää. Joo. Mä oon juonut vegaanista. Okei. Se on aika raikasta. Kyllä. Näitä Oulussa käsin valmistettuja konvehteja. Maistiaisiakin löytyy.
Ei ole mokkia. No niin. Että Niemen kaverit tulisi pistää kaikki pystyyn ja sitten... Se vittis pyytää hei pinkoodia nyt tällä. Kuiva. Meillä on kuiva. Sä pidit siitä Mikkelistä? Se on tosi hauskaa. Kun mä oon asunut Helsingissä, niin se Mikkeli kuvasi 2 vuotta. Meillä on pari metsästäjäkaveri, joka tekee näitä. Joo, Metsäranta valmistaa tän meille. Tjena Olle! Gör du? Har du slutat? Har du slutat med musik? Ja. Siinä on suklaatuotteita vähän enemmänkin. Eli tässä oli nyt tämä juustokakku lasissa. Tästä itse asiassa näkee aika kivasti. Täällä oli alla nämä marjahilke ja sitten siihen päälle tuli tämä kerma. Ei, mä vähän hyppelee, joo. Niin isoja kaurahyltäleitä, että on jossain vaiheessa pyörähtää. No niin, ennen hetkis. Joo, niin tuolla teille ohjeet, jos haluatte, niin ottakaa valokuvaa. This one is all... If I pick this up, I never eaten this. Oh really? Only the flakes. Yeah, but this is different. This is fresh. Mr. Beer. Thank you so much. Just like our soya steaks. Yeah. Easy to prepare. It takes only 5-6 minutes on the grill because they are ready to eat as they are. Oh, they are. Okay. Yeah, you just need to warm them up and get a little crispiness on the outside. That's it. Okay. We made also bowl-sized versions of this, so you can have it as a party snack. Yeah. With some cherry tomatoes or olives or something like that. They're very tasty, and also you can have it as a. You can use this one as well for your culinary preparations. For example, to make some quick pasta sauce or something. So just put it on the pan, fry it, add some creamy sauce or something, and then sauce is ready. Are they in all shops? You get them in all shops? In K-markets. In K-markets. I want to try because I have a concept idea. Not all, but the biggest ones. All city markets, and then And we are. Prisma? Prisma, no. Prisma, no. Okay, it's only in city market. Okay. Haluatko sä maistaa? Joo. Wow. Siellä on. Ja
4. Ole hyvä. Vielä mahtia. Puolelta. 5 palloa, 3 sisään. 3 sisään. 3 sisään. Okei. Okay, mennään vähän poistia. Yes. Come on. Ui, vielä 2. Vielä 2. Oh. No niin, viimeinen. Ei lähe. Riitaherkutta pizzaa maisteltavana. Superi on kinkkumeetwursti. Mulla oli jotain juustotus vastapäältä. Tengen en. Buona pizza. Parmigiano. We ono sundu kali we yani ni kita usenga na yeye akono wole yita. Kondali to dembe ani kite mboxa na nini. Na t-shirt. Kite.